Pentissä Emeli. En mä oon mikä pyöveli, mä oon sulle niinku veli, joka sitten seliteli. Meitsi eritteli juttuja, jotka oli kuitenkin tuttuja, niinku otsaruttuja. Meitsi tulee spedelee, meitsi rupee skeneelee spedelee. Ja meitsi on täällä kohtaa jäätävät setit, vaan väännään päätä se käännä ja säädä vaan lisää. Mä en oo koskaan ees nähnykään mun isää, joka höpötää kukkaruukuista, joka höpötää, että maailma tarvis muutosta. Ja se on totta, muuta saat ku kirkon rotta, joka sanoo, että hups, meitä konttaa ja frontaa, en rupe komppaa, koska komppi on taas hyvä päällä. Joo, ja mä tuskasta väännän, te tuskasta päättäsi säädä ja käännä, ja pitää vaan jatkaa, pitää vaan safkaa, duunaa, ei voi muuta. Pitää siivota lattioita, joita muuten sä tätä peliä ees voita. Sun pitää kota uudestaan, sun pitää rupee sanottelemaan. Sun pitää rupee vaikka liha palottelee, mutta ihan sama kuhan vaan spedet aloittelee. Joo, sun pitää olla muutosta, sun pitää olla muuttumassa. Älä oo osa massaa, vaan rupee massailee. Joo, metsi rupee kassaille haslailee. Yeah, ja niin se vaan menee. Se on Suomi skene, Pöntissä Eemeli, freestyli, kasin maili, tätä styli, yeah.